Eli mainitsin, että jatkamme aiheesta, joka tavallaan on samaa aihepiiriä, mutta vähän niin kuin sivuaa sitä. Tässä varmaan on päällekkäin menoakin, mutta selvyyden vuoksi tämä stressiaihe otetaan se yhtenä kokonaisuutena erikseen. Siis nyt tänä aamupäivänä käsittelemme kysymystä stressistä. Ja luen alkuun Jumalan sanaa täältä Matteus 11. luvusta 28, 9 ja 30 jakeet. Tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. Tuo vieras kielinen sana stressi tulee tietysti sanasta stress, joka on jännittää, pingottaa. Siis tila, jossa ihminen on jännitetty ja pingoitettu. Stressiä kuvaa hyvin tuollainen kuva, että ihminen on kuin viulun kieli. Verisuonet ja lihaksisto supistuvat, sydämen toiminta kiihtyy, verenpaine nousee, kun verisuonisto supistuu. Ihminen on koko ajan semmoisessa hälytystilassa. Hänen rauhastoimintansa lisääntyy. Hän on niin kuin taistelurintamassa. Kaikki sisärauhaset erittyvät liikaa niitä rauhaseritteitä, joka saa aikaan ruumiissa alituisen hälytys- ja valmiustilan. Ja kun stressi saa jatkua kyllin kauan, ilman että siihen mitään tulee katkoa ja apua, niin siitä voi olla usein on seurauksena ennenaikainen kuolema, sydänhalvaus, veritulppa, aivohalvaus ja niin edelleen. Ja lähdetään sitten hyvin äkkiä tältä ajasta ihan kaikkisuuteen. Se on tuollaisen menevän ihmisen tauti, yhtä hyvin uskoisin kuin uskottomienkin. Ja me joudumme yhtä mittaa sielunhoidossa vastatusten stressattujen ihmisten kanssa. Ja sen takia tämä aihe vielä tässä jatkona on hyvin tärkeä. Minulla on omakohtainen kokemus tässä asiassa, niin että minä puhun asiasta sisältäpäin. Sain nimittäin viime toukokuun 11. päivänä ollessani Lappeenrannassa Vapaakirkon Raamattu-kurssilla opettamassa kesken tunnin semmoisen aivoverenkierron häiriön, jolloin sain kaksoskuvan silmääni ja tasapainohorjun ja minut kiiresti vietiin Etelä-Saimaan keskussairaalaan, jossa olin viikon sitten toipilainen, niin kun pääsin, tai potilainen, niin kun pääsin kotiin. Ja kun siinä sairaalan sisätautipoliklinikan penkillä makasin, odottaen kuolenko vai elänkö, niin Jumalan henki puhui minulle erikoisen elämän raamatotunnin sinä aikana, kun sinä penkillä makasi. Ja hän sanoi, että poikani, sinä olet elänyt väärin. Ja hän sitten sanoi, että sinä olet elänyt väärin neljässä suhteessa. Suhteesi Jumalaan on vialla, suhteesi kanssa ihmisiin on vialla, suhteesi omaan kehoosi on vialla ja suhteesi Jumalan työhön on vialla. Ja tämä on nyt lopputuloksena, mutta minä armahdan sinua. Ja ehkä Herra armahti sen takia, että minä saan puhua niille, jotka ovat saman kohtalon partaalla. Sisäisestä parantumisesta ja stressistä. Sillä olihan elänyt mielettömästi. Kun minä jäin eläkkeelle vuosi sitten lokakuun 1. päivänä,
Perjantaina, niin maanantaina olin jo Torontossa pitämässä kokousta. Ja 10 viikon aikana Amerikassa ja Kanadassa oli noin 100 kokousta. Ajoin autolla 14 000 kilometriä. Siihen lensin vielä mantereen yli ja Atlantin yli ja niin edelleen. Kun tulin Suomeen, ei puhettakaan levosta. Käänsin 2 kirjaa, kirjoitin 2 kirjaa, pidin 6 suurta sarjaa. Kävin Israelissa, kävin Neuvostoliitossa. Ja sitten Raamattokoulussa lopputulos oli sitten tämä, mitä minä kerroin. Mies repsahti, tuli sellainen kollapsi ja sortuminen. Ja kun nyt olen toipilana ollut, kesän kokonaan joudun olemaan hiljaisuudessa ja vieläkin varovasti jaloittelen tässä, niin tämä asia on tullut sydämelleni puhua toisille ja varoittaa toisia siitä. Teistä useimmat ovat nuoria ihmisiä ja luulisi, että nuorilla ei ole mitään vaaraa tässä asiassa, mutta kyllä nuoretkin voivat repsahtaa. Ja sen tähden nyt tänä aamuna katselemme tätä asiaa. Sen nojalla, mitä Jumalan henki minulle siellä ilmoitti. Mikä on syynä siihen, että ihminen stressaantuu? Ajaa piippua. Voimme tietysti sanoa noin tieteellisesti, että on olemassa erikoisia stressin syitä. Voimme jakaa ne 2 suureen osaan. On niin sanottuja stressitapahtumia ja sitten tämä kiireenä aiheuttama, ylenpalttisen työn aiheuttama jännitys. Olen lukenut kerran sellaisen stressipistetaulukon, oliko se Evaldsin kirjassa tai joku muu kirja. Ja siinä annettiin pistearvoja eri asioille, jotka saavat aikaan ihmisille stressiä. Korkein arvo 100 pistettä oli aviopuolison kuolemalla. Ja me tiedämme, että kun ihminen vuosikymmeniä on vaeltanut elämänkumppanin kanssa ja jää yksin, se on kaikkein katkerin kokemus. Ja moni ihminen ei kestä tämän tilanteen aiheuttaman jännitystä, vaan sortuu, varsinkin jos hänellä ei ole uskoa elävään Jeesuksen Jumalaan. Toinen hyvin stressaava tapahtuma on eläkkeelle jääminen. Olen pannut merkille, että monet tunnolliset virkamiehet, joilla ei ole mitään harrastuksia eläkkeelle jäätyään, varsinkaan jos heillä on Jumalan valtakunnan työtä ja tuolla uskossa, noin 2 vuoden sisällä kuolevat. Minkä takia? He turhautuvat. Heillä ei ole elämän halua. Kaikki on pois tarkoitus elämältä. Ja he stressaantuvat siihen jouten oloon. Lääkäri, joka minua hoitaa, sanoi, että sinä olet semmoinen supertyyppi, että ei sinun hyvä ole olla aivan joutilaana. Sinä olet stressaannut siitä. Siis jouden olostakin voi levoista stressaantua ihminen, kun Jumala on antanut hänen sydämensä sen, että hänen täytyy toimia. Ja niin tämä eläkkeelle jääminen on hyvin vaikea koettelemus ihmiselle. Minäkin olen sen tuntenut, vaikka on ollutkin tätä Jumalan valtakunnan työtä ajoittain hyvin kipeänä. 3. stressitapahtuma on sairaus. Jos ihminen sairastuu vaikeasti, äkillisesti, se saa aikaan hänessä ehdottomasti henkisen paineen ja stressin. Siinä on tärkeimmät nuo stressitapahtumat, niitä varmaan on muitakin vielä, mutta näin niin kuin esimerkkinä sanoin. Ja sitten tämä toinen päähaara, kiireen, ylenpalttisen tekemisen ja jännittämisen aiheuttama stressi. Meillä suomalaisilla on muodostunut hyvin vinoutunut kuva siitä, mikä on hyvä mies ja nainen. Se on niin sanottu menevä mies ja menevä nainen. Attasesalkku kädessä menossa lentokoneeseen lentämässä edestakaisin eri manerten välille. Se on kuva, jota me ihailemme. Ja kun tulin jälleen tänne Turkuun lentokoneella Kuopiosta, niin näin näitä meneviä miehiä joukoittain siellä lentokentillä. Kiireisiä, tärkeän näköisiä, koko maailma ikään kuin heidän ympärilleen keskittyneenä.
touhussaan he menevät. Kuulkaa, mikä on tämän elämän lopputulos? Ilman Jeesusta se lopputulos on onneton, stressi, yhtäkillinen lähtö ja meno ihan kaikki suhteen. Mutta nyt me lähdemme liikkeelle tässä asiassa sen kaavan mukaan, minkä Jumala minulle puhui siellä Saarelan poliklinikan penkillä. Sillä kristittyinä, minä otan tämän kristityn kannalta, meillä myöskin on vaara stressaantua. Erikoisesti Jumalan valtakunnan työssä. Ja kun te monet varmasti haluatte tehdä Jumalan valtakunnan työtä, niin tämä sopii teille tämä esitys. Ensinnäkin suhde Jumalaan voi olla vialla. Ja se on ensimmäinen syy siihen, että me stressaamme. Miten suhde Jumalaan voi olla vialla sillä, joka on Jumalan lapsi? Kyllä se voi olla. Me pakenemme Jumalaa niin kuin Aadam. Me muistamme, kuinka Aadam sillä Edenin yrttitarhassa kätkeytyi lymysi puiden taakse. Hän pakeni Jumalaa. Ja on aikoja, voi olla uskovaisinkin elämässä, jolloin me pakenemme Jumalaa. Siihen on omat syynsä, johon en nyt voi käydä tässä kohdalla, mutta kuitenkin mainitsen muutamia asioita, minkä takia me pakenemme Jumalaa. Jumalan suhde on väljähtynyt. Ehkä Jeesus on meille puhunut sama kuin ilmestyskirjan toisessa luvussa hän puhui Efeson seurakunnalle, jossa hän sanoo tällä tavalla 4 ja 5 jakeessa. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut, ja tee parannus, ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampojalkasi pois paikaltaan, ellet tee parannusta. Kun Jumalan suhde väljähtyy, me yritämme korvata tämän ihmistouhulla. Me pakenemme Jumalaa. Keksimme kaikenlaisia korvikkeita, surrogaatteja, joilla koetamme korvata tämän Jumalan suhteen väljähtymisen. Ja se saa aikaan stressiä. Sitten syntikysymys. Jos ihminen lankeaa synti, olkoonpa hän sitten kääntymätön tai uskovainen, niin synti saa ilman muuta aikaan stressiä. Jännitystilaan. Jesajan kirjan 57 luvussa, jakeessa 20-21, jotka olemme jo lukeneet, mutta luen uudelleen ja kuuluvat. Mutta jumalattomat ovat kuin kuohuva meri, joka ei voi tyyntyä, ja jonka aallot kuohuttavat muraa ja mutaa. Jumalattomilla ei ole rauhaa, sanoo minun Jumalani. Voisi sanoa myös, että langenneella Jumalan lapsella ei ole rauhaa. Ja tulee stressiä. Kolmas seikka, joka osoittaa, että Jumalan suhde on vielä, on tottelematta. Salmista sanoo, että vain niskoittelijat asuvat kuivassa maassa. Olen huomannut sielunhoidossa, jos Jumalan lapsi on tottelematon. Hän kaikin tavoin koittaa kiertää Jumalan sana, joka hänen edessä on selvänä ja suorana. Ja tämä kierteleminen ja kaarteleminen, monien mutkien tekeminen, niin kuin Raamattu sanoo, niin se saa aikaan sisäistä jännitystä ja stressiä. Salomo sanoo korkeaveisossa, minä en muista sitä sanaa tarkasti, mutta jotakin siihen tapaa, että katson ihmistä. Jumala oli luonut hänet suoraksi, mutta hän tekee monia mutkia niin edelleen. Siihen tapaan se on. Ja kyllä me uskovaisinakin voimme tehdä monia mutkia, joka saa aikaan tuota jännitystilaa. Siis tämä on ensimmäinen asia. Suhde Jumalaan on vialla. Sitten minä mainitsin, että suhde kanssa ihmisiin on vialla.
Siitä minä puhuin jo paljon sisäisen parantumisen aikana. Ja nyt ei kovinkaan paljoa siitä ole sitä puhua, koska se menee päällekkäin. Tällainen vinoutunut suhde, särkyneet ihmissuhteet, ne ilmenevät ilman muuta sisäisenä paineena, niin kuin me jos toimme esille, ja saa aikaan jännitystilaa ja stressiä. Mainitsimme näitä negatiivisia mielentiloja, katkeruus, anteeksi antamattomuus, kateus ja viha, jotka lienevät kattamassa noin 90% huonoista ihmissuhteista ja aiheuttavat sitten tämän stressin. Tästä ei sen enempää, koska siitä on paljon puhuttu. Kolmanneksi minun sanottiin, että suhde voi olla omaan kehoon vialla. Ja niinhän se onkin. Minä koen sen itse omalla kohdallani Jumalan lakien horjuttamisena. Me kuvittelemme olevamme rautaisia ikiliikkujia, että meissä riittää sitä kapasiteettia ja voimaa loppumattomiin. Hyvä ystäväni ja uskon veljeni Elias Lemmityinen, joka ennen oli Assamin toiminnanjohtaja, niin nykyään on sisälähetysseuran palveluksessa, kertoi elävästi oman kokemuksensa 10 vuotta sitten. Veli Elias oli silloin myöskin evankelistan työssä ja luuli, että koko Jumalan työ on hänen hartioilla. Ja hän meni yötä päivää. Sanoi, että hänen ruokahalunsa loppui, uni vähitellen väistyi, vatsa alkoi streikata, sitten ääni sortui, sydämensä alkoi tuntua kipua. Hän meni käymään lääkärissä. Lääkäri pyöritteli päätä ja sanoi, että en minä voi paljon teitä auttaa. Te olette niin huonossa, kun on se aivan loppu, että minä kirjoitan kohta teille eläkepaperit. Ja sitten tämä veli, minä en muista, saiko hän jonkun hyvän ystävän neuvon vai Jumalan henkikö sitten. Niin joo, hänen vaikutti sen asian, että hänen täytyy tehdä parannus tässä asiassa. Ja hän alkoi hölkätä. Ensin kävellä, väsyi, kun vähän matkaa kulki, väsyi ja tuli hiki ja piti levähtää. Sitten hän hölkkäsi, heitellä hän juoksi ja niin hän alkoi semmoisen kuntouttamisohjelman elämässä. Ja tänä päivänä, joka näkee tämän veli Lemmetyisen, sanoo, että hän on semmoinen teräsmies. Hän heittää voltin ilmassa, seisoo käsillä ja niin edelleen, tekee semmoisia voimistelijan temppuja. Ja on hyvässä kunnossa. Mutta hän sanoi, että se otti paljon aikaa, monta hikipisaraa ennen kuin hän pääsi tähän pisteeseen. Ja nyt vasta hän tuntee, että hän on täysin kelvollinen Herran työssä. Myöskin suuri Jumalan mies Frank Mangs kertoo, että jos hän olisi ymmärtänyt aikanaan hoitaa itseään, niin hän olisi voinut olla hyödyllisempi Herralle. Mutta hänen terveytensä murtui ennen aikojaan ja hyvin vähän hän on viime vuosina enää voinut olla hyödyllinen Jumalan valtakunnan työssä. Sen takia, että hän ajoi itsensä piippuun, poltti molemmista päistä. Varsinkin nuorina uskovaisina me kuvittelemme, että joo, kyllä, minä taidan antaa, niin kuin siellä kaunisti puhutella kokonaan itsemme Herralle. Mutta me menemme yläkanttiin siinä. Luulemme, että me voimme molemmista päistä polttaa itseämme, rikkoa Jumalan lakeja, luonnon lakeja. Ja saada itsellemme vahingon. Ei niin. Neljänneksi Jumalan henki puhui minulle, että suhde Jumalan työhön on vialla. Ja kun minä kysyin, että no minkä tähden, että minähän olen koettanut niin paljon kuin mahdollista olla Herran työssä mukana, mikä siinä on vialla, niin hän sanoi, että juuri se. Sinä kuvittelet, että Jumalan työ on kokonaan sinun varassasi. Hätäilet ja kannat turhaa huolta. Sinusta on tullut hengellinen automaatti, joka juoksee kello kädessä kilahtaa, kun pannaan sisään kolikko. Ja pintapuolinen touhuaminen on korvanut paljon sitä henkeä, jonka minä olen antanut. Ja niinhän se onkin.
Voi kuinka paljon on tällaisia sätkeukkoja tänä päivänä hengellisessä työssä mukana. Touhutaan, niin mahdoton kiire ja kokousilmoituksia lehtiin panna ja vihkimisiä, kastamisia, hautamisia, siunaamisia, perhejuhlia, seuroja ja kaiken kaltaista menoa niin mahdottoman paljon pappismiehelle ja saarnamiehelle, että jos kuka on tänä päivänä ylösotettu ihminen, niin saarnamies ja pappismies. Mutta juuri tämä touhuaminen, me kuvittelemme, että se on sitä Herran työtä. Ja seurauksena on stressi ja pintapuolisuus. Niin ääretön pintapuolista tyhjät tynnärit kolisivat vain. Ja silloin on suhde Jumalan työhön vialla. Ihminen vähitellen aivan pakosta stressaantuu. Ei hän jaksa olla siinä tyhjän toimittamisessa. Ja sisässä jokin sanoo, että on jotakin vialla, vakavasti vialla. Näistä asioista siis Jumalan henki puhui minulle. Ja kun sitten Herran edessä sain tautivuoteella toipilana olla, kyselin Herra, millä tavoin pitäisi sitten tässä asiassa tehdä parannus. Miten päästään eteenpäin? Niin Jumalan henki sanoi, että kyllä, sitä voi päästä stressistä, jos me pysähdymme ja tottelemme. Jesajan kirjan 30 luussa, jakeessa 15-18, Jumalan sana sanoo tällä tavalla. Jesaja 30, jakeet 15-18. Sillä näin sanoo Herra, Herra, Israelin pyhä. Kääntymällä ja pysymällä hiljaa te pelastutte. Rauhallisuus ja luottamus on teidän väkevyytenne. Mutta te ette tahtoneet, vaan sanotte ei. Hevosilla me tahdomme kiitää. Niinpä saatte kiitää pakoon. Nopean selässä me tahdomme ratsastaa. Niinpä ovat vainojanne nopeat. Tuhat pakenee yhden uhkaa. Viiden uhkaa te pakenette. Kunnes se, mikä teistä jää, on kuin merkkilippu vuoren huipulla, kuin lipputanko kukkulalla. Sen tähden Herra odottaa, että voisi olla teillä armollinen. Sen tähden hän nousee armahtaaksensa teitä, sillä Herra on oikeinen Jumala. Autuota kaikki, jotka häntä odottavat. Tämä sana alkoi puhua minulle väkevästi. Nyt tarvitsee hiljentyä. Nyt tarvitsee pysähtyä. Nämä vauhtipyörät, jotka pyörät niin hillittömästi, täytyy laskea vapaa-vaihteelle. Ja kuunnella, mitä Jumala puhuu. Ja kun siinä sitten kuuntelin, niin ensimmäisenä sanoin, että suhde Jumalaan on pantava kuntoon. Ja Matteuksen evankeliumin 22 luussa, jakeessa 30, 6 eteenpäin, 36 ja 7 ja 8 on tämä valtava käsky, suurin käsky laissa. Kuuluu näin. Opettaja, mikä on suurin käsky laissa? Niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Siinä onkin sellainen valtava asia, että kannattaa pysähtyä pureskelemaan. Jumalan rakastaminen, se on holistinen, niin kuin ihminen on holistinen kokonaisuus. Niin tämä rakastaminenkin, se ulottuu ihmisolemuksen kaikilla alueilla. Ensin sanotaan kaikesta sydämestä. Sydän kuvaa ihmisen henkeä. Eräs sisar kysyi minulta se eilen, että missä se ihmisen henki on oikein. Ja me siitä vähän keskustelimme ja täällä on vain kaksi paikkaa. Saarnaajan kirjassa
Sen kolmannen luvun yksissä jakeessa sanotaan näin. Kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa, myös ian kaikkisuuden hän on panut heidän sydämeensä. Saarnaja 3.11. Ja sitten Sakarian kirja. Sen 12. luvun alussa ensimmäinen jae kuuluu näin. Näin sanoo Herra, joka on jännittynyt taivaan ja perustunut maan, joka on luonut ihmisen hengen hänen päänsä. Siis tämä sydän, niin kuin Pietari sanoi, että ensimmäisen Pietarin kirjan 3:3-4 hyvin kauniisti. Älköön teidän kaunistuksenne olko ulkonaista, ei hiusten palmikoimista, eikä kultien ympärillä ripustamista, eikä koreihin vaatteihin pukeutumista, vaan se olkoon salassa oleva sydämen ihminen, hiljaisena rauhaisen hengen katamattomuudessa. Tämä on Jumalan silmissä kallis. Rakasta Herraisen Jumalasi kaikesta sydämestäsi. Siis meidän täytyy pyrkiä siihen, että meidän henkemme elää Jeesuksen Kristuksen yhteydessä ja hänen kauttaan isän yhteydessä. Rukoilitään hengessä ja totuudessa. Siis meidän täytyy aina pitää huoli siitä, kylmeneminen uhkaa meitä. Totunnaisuus, tavanomaisuus on kaikkein suurin kirous kristillisyydessäkin. Tavanomaisuus. Kuinka me menemme kirkkaan rukoushuoneeseen samalle penkille? Se on kun tottumus on toinen luonto. Kuinka meillä on rukouksissa samat maneerit ja kaavat? Kuinka me aamulla ja illalla kiepotamme sitä rukousmyllä niin kuin buddhalainen samalla lailla aina vain? Raamatun lukumekin se voi olla kaavamaista ja niin edelleen, koko hengen elämä. Saatana pyrkii aina siihen ja lihaa, että sydämen suhde Jumalaan väljähtyy. Ja henki korvataan lihan teoilla, siis tavanomaisuudella. Ja näin ollen tätä henkeä tulee aina, mitä tarkimmin vaalia sitä hengen elämää. Minä muistan tämän sanalaskujen kirjan ensimmäisessä luvussa, tuli yhtäkkiä mieleeni. Psalmissako se on? Joo, sanalaskujen kirjan 4. luvussa. Jakeessa 23 sanotaan näin, yli kaiken varottavan varille sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Jos me aiomme olla oikeassa Jumalan suhteessa, niin meidän täytyy vaalia tämä hengen elämää. Ja hengen elämän vaalimisen kuuluu, että se henki aina palaa. Siis meidän tulee jatkuvasti täyttyä pyhällä hengellä. Ei se riitä, että minä joskus 5 vuotta, 10 vuotta sitten tai vuosikin sitten täyttynyt pyhällä hengellä, onko mä tänä päivänä täytynyt hengellä? Koska hengen elämä, sydämen elämä riippuu siitä, oikea suhde, sydämen suhde Jumalaan. Siis tässä käskyssä ensimmäinen osa on tämä. Rakasta Herraa, sinun Jumalasi, kaikesta sydämestäsi. Mutta sitten Jeesus jatkaa. Kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Nyt tulee toinen osa ihmisen olemuksesta, siis kysymykseen. Sielu. Mind, mieli. Ihmisen tulee myöskin sielun elämän kannalta olla oikeassa suhteessa Jumalaan. Sielun elämän tulee olla Kristuskeskeistä. Me puhumme paljon positiivisista ajatuksista, siis minä en kerta, koska taas menee päällekkäin. Tieto, tunne ja tahto elämä, siis sielun elämän 3 osaa, pitäisi olla Kristuskeskeistä. Täyttyä Kristuksella ajatusmaailma. Täyttää positiivisena valoisena ajatuksilla, niin kuin Särnin kauniisti puhui tässä alussa, ja sattuvasti siitä, miten tänäkin päivänä täytyisi lähteä liikkeelle valoisin, positiivisin, rohkein ajatuksiin. Se on siis Jumalan rakastamista kaikista sielusta ja mielestä. Tosin tähän ei ole pantu ruumista, mutta minä uskoisin, että kyllä me saamme hyvin lisätä tähän myöskin ruumiin, mutta se tulee sitten aikanaan sillä kohdalla esille.
Mutta tämä ensimmäisenä, siis kaikesta sydämessäsi ja sielustasi. Sitten tähän oikean Jumalan suhteeseen kuuluu lepo Kristuksessa. En kyllin voi täydentää tätä, kuinka se on uskon elämän A ja O. Lepo Kristuksessa. Ja jälleen palaan tuohon Matteuksen 6 lukuun, joka on niin valtava. Voimme siitä 31-34 jakeet. Matteus 6:31-34. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme, tai mitä me juomme, tai millä me itsemme vaatetamme. Sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän tätä kaikkea tarvitsevan. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskautensa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään. Riittää kullekin päivällä oma vaivansa. Lepo Kristuksessa on oikean Jumalan suhteen A ja O. Suuri Jumalan mies Stanley Jones kertoi omasta elämästään. Sain kunnian olla hänen henkilökohtainen ystävänsä ja tuttavansa ja monta kertaa tavata häntä. Hän sanoi, että kun hän meni nuorena lähetyssaarnaajana Intiaan, niin hän kuvitteli, että kyllä hän, kun rupeaa tekemään työtä ja panee pyörät pyörimään, niin varmasti tapahtuu valtavia asioita. Jonkun aikaa työskenneltyä hän huomasikin, että ei tapahtunutkaan niitä valtavia asioita. Ja mies meni stressiin, eli sippiin, niin kuin suomalaisista sanotaan. Hän alkoi menettää untaan, ruokahaluaan. Hän tuli niin kurjaan kuntoon, että hän kaatui tautivuoteelle. Ja hän kuvitti, että kyllä tässä kuolema tulee. Ja aivan niin kuin minulle tautivuoteella Jumala puhui Stanleykin siinä, että sinä olet yrittänyt omalla voimallasi. Siitä ei tule mitään. Luovuttaudu minulle, lepää minussa, lähde liikkeelle minussa, niin sinä olet voittaja. Ja veli Stanley Jones teki luovutuksen Jeesukselle tuossa tautivuoteella. Hän jätti koko elämänsä, sanoi, että minähän lepään sinussa. Ja heti kohta hän parantui ja sen jälkeen hän 60 vuotta työskenteli tuolla Intiassa Jumalan työssä. Joka vuosi ainakin yhden kerran kulki yli maapallon. Muistan, kun hän tuli aina Suomeen pitämään assamia järven päässä, juhla-assamia, niin hänellä oli kova kiire aina sitten opettajaspäivänä Tukholmaan. Hän piti 2 kokousta järven päässä ja sitten lentokoneen kiire, että ainakin 3 kokousta vielä pitää Ruotsin puolella samana päivänä. Mies eli 89-vuotiaaksi ja 80-vuotiaana sanoi, että hän on paras elämänsä 10 vuotta on menossa nyt. Hän oppi lepäämään Kristuksessa. Ja oikean Jumalan suhteen A ja O vielä toistan, on lepo Kristuksessa. Silloin kaikki jännitys, kaikki stressi, sillä ei ole mitään sijaa meissä. Viittaan vielä eilen lukemaani Jumalan sanan paikkaan täällä. Pietarin ensimmäinen kirja 5. luku jae 7. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Voi jos me oppisimme tämän läksyn. Tänäkin aamuna saatana jo kiusasi minua, mutta minä luin tätä jaetta, että kuuntelepas mitä täällä sanotaan. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Se on lepoa Kristuksessa. Se on oikea Jumalan suhteen A ja O. Yksi Pietarin 5. luku jae 7. Luvassa joka aamu kuulet, niin kuin me kaikki, niin se antaa hyvän säväksen päivälle. No niin, ehkä vielä vähän jatkamme ennen taukoa. Sitten tämä suhde kanssa ihmisiin, siitähän me puhuimme jo paljon. Enkä siitä kovin paljon nyt, kun vaan viittaan siihen, mitä on jo edellä esitetty. Rikkinäiset ihmissuhteet heijastuvat välttämättä stressinä ja sisäisinä ahdistuksina. Ja olen huomannut, että eräs saatanan kaikkein voimakkaampia keinoja jarruttaa Jumalan työtä on
saada kristittyjen välillä aikaan huonoja ihmissuhteita. Seurakunnissa se pyrkii lohkomaan seurakunnat riitaisina eri porukoihin, eikä se ole vain tämän päivän ilmiö, vaan Raamattu tuntee jo, kuinka Paavali kantoi huolta Korinton seurakunnasta. Hän kirjoittaa ensimmäisen korintolaiskirjan 3. luvun alusta luvun 4 jaetta seuraavaa. Niinpä, veljet, minun ei käynyt puhuminen teille niin kuin hengellisille, vaan niin kuin lihallisille, niin kuin pienille lapsille Kristuksessa. Maitoa minä juotin teille, en antanut ruokaa, sillä sitä ette silloin sietäneet, ettekä vielä nytkään siedä. Olettehan vielä lihallisia, sillä kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa, ettekö silloin ole lihallisia ja vailla ihmisten tavoin. Kun toinen sanoo, minä olen Paavalin puolta, ja toinen, minä olen Apolloksen, ettekö silloin ole niin kuin ihmiset ainakin. Moni Jumalan valtakunnan työntekijä stressaantuu sen takia, että hänen kenttänsä on niin kovin riitainen. Ja Paavali varmaan kantoi sydämen huolta Korinton seurakunnasta, ja niin tänäkin päivänä moni Jumalan maailman paimen kantaa sydän tuskaa siitä, että ihmissuhteet eivät ole kunnossa Jumalan seurakunnassa. Ja niin kuin totesimme edellisellä tunneella, niin anteeksi pyytäminen on aivan perusehto ja anteeksi antaminen, jotta saisimme ihmissuhteet kuntoon, silloin kun ne ovat rikkoutuneet. Ellei sydän murru anteeksi pyyntöön, ei ole toivoa vapautua näistä emotionaalisista jännitystiloista, jotka aiheuttavat stressiä. Eikä se auta, että me puhumme vain Jumalalle tästä asiasta, vaan niin kuin edellä totesimme, täytyy myöskin jättää lahja siihen, kun ollaan uhraamassa meidän veljeluksia ja sopia asiasta. Siis anteeksi antamisen välttämättömyys, mutta ei siihenkään saisi vielä pysähtyä, vaan rakastamisen välttämättömyys. Se pitää meistä stressin loidolla. Se on kaikkein vaikeinta, mutta se on kuitenkin kaikkein tärkeintä. Matteus 5. luvussa Jeesus puhuu 43-48 jakeessa tästä ihmeellisestä täydellisyyden laista seuraavaa. Te olette kuulleet sanotuksi, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Siis tämä oli Mooseksen lain sääntö. Reilusti sai vihata vihollista ja reilusti piti rakasta lähimmäistä. Mutta tuli uusi laki Kristuksessa. Kuunnelkaa mistä mitään vuorisanassa sanotaan. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Että olisitte isänne lapsia, joka on taivaassa, sillä hän antaa aurinkonsa koittaa niin pahoille kuin hyvillekin ja antaa satanin väärille kuin vanhurskaillekin. Sillä jos te rakastatte niitä, jotka teitä rakastavat, mikä palkka teille siitä on tuleva? Eivätkö publikaanitkin tee samoin? Ja jos te osoitatte ystävällisyyttä ainoastaan veljilleen, niin mitä erinomaista te siinä teette, eivätkö pakanatkin tee samoin. Olkaa siis te täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Siinä on rakkauden laki, josta Rauno edellä luennollaan 1 Korintolaisten 13. luvusta puhui. Ja se on mahdoton meidän itsessämme täyttää. Huomatkaa. Jollei Jumalan suhde ole kunnossa, niin mahdotonta on rakastaa. Mutta jos Jumalan suhde on kunnossa, niin Paavali sanoo Roomalaiskirje 5.5. Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämen pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Joku aika sitten leikkasin ristivoitosta merkillisen leikkeen, joka on puhunut mulle paljon tästä asiasta. Sen otsikona on Kävin ikuisuuden rajalla Amerikan suomalaisen Frans Kalliomäen sydän pysähtyi. Tämä veli viime tammikuussa eräässä supermarketissa joutui sydänkohtaukseen ja kaatui tajuttomana maahan. Vietiin ambulanssilla sairaalaan, jossa hän oli kirjoittamana 3 vuorokautta. Käyden kuoleman rajalla. Ja voi sanoa, että hän tunsi ikuisuuden tunteen. Ja hän kirjoittaa tässä artikkelissa. Minulle on siitä ajasta jäänyt tunne, että kun tulemme iankaikkisuuden rajaviivalle,
ja astumme sen yli, niin silloin meille ihmisillä aukeaa sellainen alue, että kaikki tyytyvät kohtalonsa. Tämä veli Toipo sitten hän kertoo siitä, mitä opetti tämä kohtaus, jossa hän joutui olemaan kuoleman kanssa silmäkkäin. Mitä opetti minulle? Ensiksi olen joutunut käymään lävitse tekoja, joita elämäni aikana olen tehnyt. On todettava, että niistä palaa paljon, kun Jumalan tuli niitä koettelee. Toiseksi, olen saanut ymmärtää, etten saa sanoa kenestäkään ihmisestä minkäänlaista pahaa sanaa. En saa millään tavalla halveksia ketään ihmistä. En saa millään tavalla solvata tai vahingoittaa toista ihmistä. Kuoleman rajalla ollessani ymmärsin, että minua koskeva kielto koskee kaikkia ihmisiä. Solvaus ja pahan puhuminen on koko ihmiskunnan suurimpia paheita sen tähden, kun jokainen pahaa puhuva on saanut sytytyksen kielensä helvetistä. Varokaamme kaikkea pahan ja valheen puhumista, ettei me olisi väärän tulen sytyttäjiä. Käsitykseni mukaan sain jäädä maapallolle tiedottakseni ihmiskunnalle. Kaikki vääryys on pantava pois. Kaikki kiivais ja katkeruus olkoon kaukana meistä. Tiedottakamme yhdessä, rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Voi kuinka monesti olenkaan kuullut puhujan saarnastuolissa ollessaan syyttävän ja parjavan Jumalan luotuja ihmisiä, joiden sovitusarvoa ei yksikään ihminen voi täysin arvioida. Ja itsekin olen syyllistynyt samaan rikokseen. Velit ja sisaret, minä valitan, minä kadun, minä vaivun kaikki valtion pyhien kasvojen eteen. Tunnustan syntini ja ääneni huudan. Jeesus, puhdista minut saastaisuudestani, että minun puhekanavani kelpaisi sinun käyttöösi kuolemattomien ihmissielojen hyväksi. Yhtykää te Jumalan sanan julistajat kanssani huutamaan puhdistusta, että Israelin Jumala voisi meitä käyttää palvelukseensa. Herra Jeesus tekee ainoastaan hyvää kaikille ihmisille. Hän on nöyrä ja lempeä kaikkia kohtaan. Hän on hyvä kiittämättömille ja pahoille. Jumalan aurinko paistaa kaikille. Mikä estää meitä tekemästä samoin? Siinä on hyvien ihmissuhteiden pohja, jos niin sanoisi, jonka Jumala tällä palvelijallaan kirkasti. Ja kun tämä pohja on kunnossa, niin silloin me voimme rakastaa myöskin niitä, jotka eivät ehkä ole aivan meidän mielemme mukaisia. Meillä ihmisellä on erinomainen taipumus vaatia, että kaikki on niin kuin samassa nappikunnassa tehty. Kaikkien pitää olla ihan samanlaisia kuin minä olen. Kaikkien pitää nauraa ja hymyillä ja samat mannerit omata kuin minun. Muuten ei ole minun mieleni. Mutta Jumalahan on runsauden ja rikkauden Jumala, joka on niin monimuotoisinen kuin näemme tässä muurifilmissä ja tehnyt tämän koko maailman kaikkeuden. Luonut myöskin ihmisiä. Ajatelkaa miljardeja geenejä Aadamista ja Eevasta lähti liikkeelle ja maapallon levinnyt. Me olemme erinäköisiä ulkonaisesti ja sisäisesti. Sen tähden meidän tulee rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja se on luo pohjan hyville ihmissuhteille. Se laukaisee meistä jännityksen, joka niin helposti meihin tulee. Ja niin me saamme elää tervettä ja vapaata elämää. Kolmantena asiana oli suhde omaan kehoon, eli ruumiiseen. Käytetään sanaa keho, joka tarkoittaa elävää ruumiista. Olin useita vuosikymmeniä ja aina ollut hyvin terve mies ja valtava energiavaranto jokaisen päivän varten oli ja niin minä vähät välitin ruumiini kunnosta. Mutta silloin kun tämä kohtaus tuli, niin minä ymmärsin, että en minäkään ole ikiliikkuja. Ja tämä edes lemmetyisen kokemus vielä ja neuvot tulivat mieleeni. Me luimme jo aikaisemmin tunneilla, mutta vieläkin luemme täältä ensimmäinen korintolaisen 3 luku, jakeet 16 ja 17. Ettekö tiedä, että olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä? Jos joku turmelee Jumalan temppelin, on Jumala turmeleva hänet. Sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Paavali käyttää tässä kuvaa temppelistä. Sallitte, että minä
Tämä nyt Markkierä-temppeli, tässä on kaikkien pyhin koulu, kaikkien pyhin pyhä ja esipiha. Temppeli oli kolminainen, ihminen on kolminainen, Jumala on kolminainen. Ihmisessä on henki, ruumis ja sielu. Se vastaa kaikkien pyhintä henki ja sielu vastaa pyhää ja esipiha vastaa ruumista. Joku voi sanoa, että no se on niin halpatu ruumis, mutta se on kuitenkin Jumalan temppeli. Pyhä henki asettuu, siis kun hän täyttää meidät, niin asettuu tähän ruumiiseen, ihan fyysiseen ruumiiseen. Me tunnemme, kuinka hän kulkee hermon säikeytymä pitkin, kun saamme oikein täyttyä pyhällä hengellä ja olla hengen virrassa. Se virta kulkee kiireistä kantapäähän. Ruumis, temppeli, pyhän hengen temppeli. No emme suinkaan me halua, että tämä ihmeellinen Jumalan kolminaisuus asuu saastaisessa asunnossa. Meillä kristittyinä varmaankin on tuo kreikkalaisten hellenistinen käsitys ruumiin halpuudesta pohjana siihen, että me halveksimme ja keskiaikaiset munkit halveksivat paljon ruumista. Sitä ruoskittiin, sitä paastolla kiusattiin, mentiin erämaahan ja ruumista halveksittiin, koska ruumis oli sielun vankila hellenistisen kreikkalaisen käsityksen mukaan. Välttämätön paha. Mutta Jumalan sana tuo aivan toista meidän silmimme. Se on pyhää Jumalan temppeli. Se on pyhä hengen asunto. Ja sen tähden kaikki epäterveet elintavat, kaikki mikä vahingoittaa meidän kehoamme, se on pantava pois ja se on Jumalan edessä väärin. Tämä keho on annettu meille työaseksi silloin, kun me olemme täällä aineen maailmassa. Se on niin kuin avaruuspuku avaruusmiehellä. Jos me ajattelemme kahta sanaa julistaa, toinen on oikein hyvin hoitanut itsensä. Hän jaksaa pitää kokouksia yön myöhään. Toinen on näännyttänyt itsensä juomalla 30 kuppia kahvia päivässä, istumalla tunkaisessa ilmassa. Niin hän hädin tuskin jaksaa sen saarnansa pitää ja sitä lähettää menee tuonne penkkiin istumaan. Kyllä kai siinä on suuri ero. Aivan varmasti. Kun Niilo Ylivainio viime sunnuntaina puhui elämästään, niin hän sanoi, että Jumala teki ihmeen hänen kohdallaan, kun paransi hänen sydämensä. Hän oli aivan kuoleman partaalla, mutta se oli Jumalan armoa, kun ilmasta tyhjästä tuli Jeesuksen kädet ja sanoi, että minä parannan sinut ja hän paransi tämän miehen. Ja hän sanoi, että tänä päivänä sydämeni oli kuin kello, että voin vaikka kuinka pitkään kokouksessa olla, niin ei mitään vaikeuksia ole. Se oli Jumalan erikoisarmoa, eli Ylivainion kohdalla, mutta me emme saa siihen luottaa, että kun me oikein ajamme itsemme piippuun, niin sitten Herra parantaa rukka niin kuin kello, että laittaa kuntoon sen. Ei. Vaan epäterveet elintavat väistämättä heikentävät kehomme, joka on välttämätön työasemme. Moniakin asioita, puhumattakaan alkoholista ja tupakasta, jotka ei kuulu kristitylle, mutta väärä ravinto, liika lihavuus. Liikunnan puute on sellaisia asioita, jotka heikentävät Jumalan antamaa temppeliä. Huomatkaamme, että Jumalan luonnonlait ovat järkkymättömiä, myöskin uskovaisten kohdalla järkkymättömiä. Tässähän sanottiin jakeessa 17, jos joku turmelee Jumalan temppelin, on Jumala turmeleva hänet. Niin. Saamme itsemme syyttää, kun saamme stressissä sydäninfarktin tai aivohalvauksen tai jonkun muun asian. Jumala turmelee hänet. Me olemme rikkoneet Jumalan luonnonlakeja. Ja sen takia alkaa päälle jo teille nuorille, jotka joudutte Jumalan työhön ja sielunhoitajaksi, niin haluaisin tuollaisen todellisen, realistisen näkemyksen. Siis se ei ylihengellistä on kuvitella, että ei Jumala luomallaan ruumilla ole mitään merkitystä. Henki se on, joka kaiken tekee. Niin kauan kuin olemme tässä kehossa kiinni, niin se on meidän seuralaisemme ja näin ollen meidän täytyy hoitaa sitä. Siis hyvä raitis elämäntapa pitää stressin loitolla, levon ja työn on vuoroteltava. Huomatkaamme kuinka Jeesus Markuksen evankeliumin 6 luvussa, jakeessa 31 ja 2, antaa hyvin terveellisen neuvon, jota Asramissa hyvin paljon noudatetaan, joka on siellä ollut tietäisen. Sanotaan näin.
Niin hän sanoi heille, tulkaa te yksinäisyyteen aution paikkaan ja levähtäkää vähän. Sillä tulijoita ja menijöitä oli paljon ja heillä ei ollut aikaa syödäkään. Ja he lähtivät venhellä autioon paikkaan yksinäisyyteen. Oli aikamoinen hulina myöskin apostolien ympärillä. Ja miehet varmaan oli tohkeissa, että kyllä tässä ollaan aikamoisia hukareita. Ja ei ne joutunut syömäänkään ja ne hoiti vaan niitä sieluja ja piti kokouksia. Ja Jeesus näki, että pojat on menossa ihan sippiin. Tämä ei voi jatkoa pidemmälti. Ja niin tuli vaan kehot, että tulkaa mukaan nyt. Nyt lähdetään autioon paikkaan, levätään vähän aikaa. Tästä ei tule mitään tällä tavalla. Jos te jatkatte, ruuminen ei kestä ja silloin te stressaannutte ja ettekö voi olla hyödyllisiä Jumalan valtakunnan työssä. No niin, aika on täällä. Pidetään pieni tauko ja jatketaan sitten taas.